Kuinka moni teistä muistaa, mikä on possessiivisuffiksi? Aika moni. Vastuunkantaja, kuinka moni teistä muistaa, mikä on possessiivisuffiksi? 1,5. Tämän illan mun puheeni clue on possessiivisuffiksi. Muistaaks Jyri, mikä on possessiivisuffiksi? En ole ikinä kuullut. Jyri Hietanen ei ikinä kuullutkaan, mikä on possessiivisuffiksi. Anneli Portman ainakin muistaa. Mä luotan. Kyllä, ilman muuta muista. Miksi possessiivisuffiksi on tänä iltana tärkeä? Kun me puhutaan itsetunnosta. Siksi silloin on tärkeää possessiivisuffiksi. Do you know what is possessiivisuffiksi? You don't know. It is not in English, or what do you think? Possessive. It is, but yes, it's only language term, yes, okay. No minä nyt demonstroin, mikä on possessiivisuffiksi. Mitä? Hänkö on possessiivisuffiksi? Ei ole, hän on sun puolisos. Se on ihan eri asia kuin possessiivisuffiksi. Tietääks Heikki, mikä on possessiivisuffiksi? Et tiedä, voi ei. Täällä on monta, joka ei tiedä, mikä on possessiivisuffiksi. No, lähdetään liikkeelle ja katsotaan, missä kohtaa se possessiivisuffiksi tulee eteen. Kun me puhutaan itsetunnosta, niin yksi erittäin hyvä esimerkki Raamatussa on siitä, mitä on, että on huono itsetunto. Ehkä me voisi sanoa, että melkein kaikkein paras esimerkki siitä on kuningas Saul. Siitä, että on huono itsetunto. Kuningas Saul oli mies, jolla oli ulkoisesti kaikki niin kuin pitää. Hän oli päätänsä pitempi muita, hän oli komea, hän näytti kuninkaalta. Ja hän oli kuningas, siis Saul näytti kuninkaalta ja oli kuningas. Eli siis periaatteessa kaikki oli kunnossa. No sunkin elämässä voi olla, että sä näytät joltain ja olet se. Terhi sanoi, että puhu siitä, että hän on opettaja. Mä en tiedä, näyttääkö Terhi opettajalta, mutta hän, no joo, tavallaan. On, näyttää opettajalta ja on opettaja. Mä en tiedä, näytänkö minä pastorilta. Erotetulta pastorilta ja olen erotettu pastori. Saulilla oli kuitenkin niin, että hän näytti pastorilta ja oli kuningas. Okei, lähdetään liikkeelle. Jos sulla on Raamattu, voit seurata tätä ikään kuin jännitysnäytelmää, mikä Saulilla ja hänen possessiivisuffiksillaan oli. Tämä on ensimmäisen Samuelin kirjan luku 14. Siinä on kummallinen tilanne. Muistatte semmoisen tilanteen, että siellä oli filistealaisia aivan hirveä määrä, moninkertainen määrä israelilaisiin verrattuna. Ja sitten israelilaisilla oli se ongelma, että filistealaiset oli vienyt kaikki sepäät ja tämmöiset, jotka tekee aseita. Ja niillä ei ole oikeastaan aseita ollenkaan. Ja aika kurja tilanne sotaan mennessä, kun ei ole aseita ja on hirveän paljon vähemmän kuin niitä toisia, jolloin on kaikki aseet. Se on ihan mahdoton tilanne. No sitten muistat, että kävi niin, että Joonatan lähti oman tuon aseenkantajan kanssa. Ja meni liki ja kuunteli, mitä siellä puhuttiin. Ja sitten tekikin semmoisen yllätyshyökkäyksen sinne, kun hän nousi semmoisen mahdottoman niin kuin mäen ylös tai jyrkänteen ylös aseenkantajansa kanssa. Yhtäkkiä ne filistialaiset kaatu. Ja sitten vaan aseenkantaja tuli ja pisti ne hengiltä. Ja tuli niin sanotusti hirmuinen hässäkkä sinne filistealaisten joukkoon. No, tämä kuningas, joka oli kuningas ja näytti kuninkaalta.
oli siellä kaukana ja hän havaitsi, että nyt tapahtuu jotain kummallista. Siellä nyt viholliset kaatuu ja siellä on hässäkkä menossa. Jopa sanotaan Raamatussa, että Jumala järisytti sitä maata. Eli siellä tapahtui maanjäristys, ihmiset kaatui kuolleena maahan tai ne tapettiin siinä maassa, kun olivat kaatuneet. Ja Saul, joka näytti kuninkaalta ja oli kuningas, katsoi kaukaa, mitä tapahtuu. Mitä Saul teki? No hän ajatteli niin, että täytyy kysyä Jumalalta. Aika hyvä ajatus. Täytyy kysyä Jumalalta, mitä siellä oikein tapahtuu. Ja niinpä Saul järjesti tämmöisen Jumalan kuulemistilanteen. 14. luvun jakeessa 18 sanotaan, niin Saul sanoi Ahijalle, tuo tänne Jumalan arkki. Sillä Jumalan arkki oli siihen aikaan Israelin hallussa. Mutta, siis nyt oli valmistauduttiin siitä, kysytään Jumalalta neuvoa, mitä nyt tehdään. Mutta se hässäkkä siellä meni ihan pahemmaksi ja pahemmaksi. Mitä Saul, joka näytti kuninkaalta ja oli kuningas, teki? Hän jätti sen arkun, jätti papin siihen. Vielä kun se pappi puhuu, niin hän näki, että se hässäkkä menee pahemmaksi. Ja hän sanoi, tai sanotaan näin, puhuessaan papin kanssa kävi tämä meteli filistealaisten leirissä yhä suuremmaksi. Niin Saul sanoi papille, jätä sikseen. Kuningas, joka oli kuningas ja näytti kuninkaalta, oli valmistautunut kysymään Jumalalta apua. Mitäs nyt, kun tämmöinen hässäkkä on? Ja kun se hässäkkä meni pahemmaksi, niin hän sanoi, jätä sikseen. Ja tämä on se, mitä sulle ja mullekin helposti käy. Kun hässäkkä menee pahemmaksi ja pahemmaksi. Kun sun sairautesi menee pahemmaksi ja pahemmaksi. Kun sun ymmärryksesi katoaa, että mitä nyt tapahtuu, niin sä voit sanoa tuota kaikille tällaiselle, että jätä sikseen. Jos sä oot hirveässä sairauden kourissa ja Jyri tulee sun puolesta rukoilemaan, mutta yhtäkkiä sä saat sairas kohtauksen, niin sä oot, jätä siksi, älä nyt tuu, kun mulla on hirveä sairas ollut. Tuu sitten vähän parempana päivänä rukoilemaan. Tämä on monta kertaa se meidän niin kuin ajatuksemme, ja niin mä uskon, että oli myös tämä kuningas Saul, joka näytti kuninkaalta ja oli kuningas. Hän jätti sikseen ja meni tappamaan niitä filistealaisia, kun kerta oli putki auki. Mutta sitten tapahtui semmoinen juttu, että nämä lähti pakoon tietysti nämä filistealaiset, ja kun tämä oli niin kuin tämä voittoputki auennut, niin Saul ajatteli, että nyt niin kuin ajetaan viimeisen päälle niitä takaa ja tapetaan niin paljon kuin pystytään. Jae 24. Israelin miehet olivat sinä päivänä yleen rasitetut, mutta Saul vannotti kansa ja sanoi, kirottu olkoon se mies, joka syö mitään ennen iltaa ja ennen kuin minä olen kostanut vihollisilleni. Minä olen kostanut vihollisilleni. Siinä tulee ensimmäisen kerran possessiivisuffiksi. Vihollisilleni. Vihollisilleni. Minun vihollisilleni. Okei, monet asiat elämässä on sellaisia, että ne on ikään kuin sinun vihollisia. Mutta jos sinä olet uskovainen, niin ne, jotka ovat sinun vihollisia, ovat Jumalan vihollisia. Tai oikeastaan niin päin, että jotka ovat Jumalan vihollisia, ovat sinun vihollisiasi. Ja silloin tämä vihollisilleni, possessiivisuffiksi, ei olekaan oikein paikalla. Koska ei olekaan kysymys siitä, että on vain sinun vihollisesi tai se, mitä sinä teet, vaan mitä Jumala tahtoo tehdä. Tältä Saulilta nyt unohtui kokonaan tämä Jumalalta kysyminen. Ja vielä hän intoutuu niin, että nämä miehet, jotka oli ihan loppu, hän sanoi, että ei syödä mitään, tapetaan vaan, mennään eteenpäin.
Ja niin ne menivät, mutta Joonatan, joka oli ollut tämä hässäkän aikaansaanut, joka oli kysynyt Jumalalta, ei tiennyt ollenkaan tästä Saulin päätöksestä, että ei saa syödä mitään. Ne jahtasi sitä vihollisia niin paljon, että ne oli kuolla siihen väsymykseen. Mutta Joonatan, joka ei tiennyt sitä mitään, niin maistoi vähän hunajaa. Ja sanotaan, että hän virkistyi. No onhan se tietysti luonnollista, jos on nälkä, syö, niin virkistyy. Mutta tämä aiheuttikin tälle kuninkaalle, joka näytti kuninkaalta, ongelman. Kun hän sitten vähitellen, hänelle paljastui, mitä? Tällaista. Kun nämä filistelaiset oli vielä ryöstetty ja menty eteenpäin, silloin Saul kysyi Jumalalta, lähdenkö minä filistealaisten jälkeen? Annatko sinä heidät israelilaisten kätsiin? Mutta hän ei vastannut hänelle sinä päivänä. Jumala ei vastannut tälle Saulille sinä päivänä. No sitten Sauli ajatteli, että nyt on jotain hullusti ja sitten päätteli, että nyt on hullusti siinä, että jotain ei ole tehty Jumalan tahdon mukaisesti. Ja niinpä hänelle selvisi se, että Joonatan on syönyt, vaikka hän sanoi, että ei saa syödä. Niin mitä, oliko tämä nyt sitten Jumalan tahto? En tiedä. Pikemminkin Saulin tahto. Ja Saul sanoi, Jumala rangaiskoon minua nyt ja vasta. Sinun on kuolemalla kuoltava Joonatan. Ihan typerä ajatus. Ensin hän niin kuin itse keksii, ei kysy Jumalalta. Poikansa on kysynyt Jumalalta, ei tiedä tästä Saulin sitoumuksesta. Ja kun poika syö, ja Jumala ei Saulin tulkinnan mukaan vastaakaan, niin hän sanoi, että nyt Joonatan sun on kuoltava, kun sä teit vastoin sitä, mitä mä olin tehnyt. Ja tämä on yksi sellainen juttu, joka myös saattaa hyvin helposti kristittyjen joukossa tyhmyys tiivistyä. On ihana, että me puhutaan yhteydestä, mutta on myös monta kertaa niin, että siellä missä ihmisiä on, siellä saattaa tulla sellainen ajatus, että ei, tämä on niin kuin tavallaan järjetön ajatus. Kun sitten Saul sanoi tämän, että näin pitää tapahtua, niin koko kansa, koko joukko oli sitä mieltä, että älä tee noin, tuo ei ole oikein. Tämä kaikki on alkanut siitä, että Joonatan oli rohkea, meni sinne aseenkantajansa kanssa, kuuli Jumalan äänen. Ja nyt sä vaadit rangaistusta. Täällä sanotaan niin, että onko Joonatanin kuoltava, kansa sanoi Saulille, hänen, joka on hankkinut tämän suuren voiton israelilaisille, pois se. Tässä oikeastaan voisi sanoa niin, että oikeastaan kuninkaan tyhmyys tiivistyi, mutta kansan viisaus auttoi siinä eteenpäin. No mentiin eteenpäin tätä sotaa. Tultiin toiseen kohtaan, jossa sodittiinkin sitten amalekilaisia vastaan. Ja nyt tällä kertaa Jumala puhui Saulille Samuelin kautta ja sanoi näin. Mene siis ja voita amalekilaiset ja vihkikää tuhon omaksi kaikki, mitä heillä on. Älkää säästäkö heitä, vaan surmatkaa miehet, naiset, lapset, imeväiset, raavaat, lampaat, kamelit, aasit. Sanottiin ihan tarkkaa, mitä pitää tehdä. Saulille sanottiin ihan tarkkaa, mitä pitäisi tehdä. Ja tämä oli niin kuin Herran teko. Ja nyt niin kuin Jumala sanoi, että tuo on mun viholliseni, olkoon se myös sinun viholliseni. Minä haluan, että tämä vihollinen tuhotaan kokonaan, että siitä ei jää mitään jäljelle. Tämä olkoon myös sinun niin kuin, tarkoituksesi. Tee sinä samalla tavalla. Mutta nyt tulee taas uusi possessiivisuffiksi. Jäi 6. Sieltä piti yksi kansanosa lähteä pois, nämä geeniläiset, ja sitten vasta oli tuhon aika. Niin kuulkaa, mitä Saul sanoo geeniläisille. Tulkaa, erotkaa, siirtykää pois amalekilaisten joukosta, etten minä hukuttaisi heitä heidän kanssansa. Etten minä hukuttaisi heitä. Siis Jumala oli antanut tämän tehtävän, ja Jumala teki sen yliluonnollisesti. Hän antoi siihen voiman, mutta minä... Siinä kohtaa, kun olisi pitänyt sanoa, että Jumala vihitteitä tuhon omaksi, niin siellä tulikin semmoinen pikkuinen itsetunnon poikainen.
Silloin kun olikin varma peli, silloin kun Jumala oli varmistanut, silloin uskalsi nousta se oma pieni itsetunto, mutta sillä pienellä itsetunnolla oli semmoinen vaikutus, että hän teki aika hyvän vaikutuksen. Siellä oli tuhansia ihmistä, että minä en vihitteitä tuhonumaksi. Minä vihitteitä. Ja kuitenkin oli kysymys siitä, mitä Jumala tekee, eikä siitä, mitä Saul tekee, mikä on hänen intentionsa. No sitten tuli tämä, että tuhottiin, mutta Saulpa ei tehnytkään niin kuin Jumala oli käskenyt. Ensinnäkin hän säästi kuninkaan elävänä, vaikka hänetkin olisi pitänyt tappaa. Mutta sitten sanotaan, mutta Saul ja väki säästi Agagin sekä parhaimmat lampaat, lihavimmat raavaat, karitsat ja kaiken sen, mikä oli arvokasta. Sitä he eivät tahtoneet vihkiä tuhon omaksi, mutta kaiken karjan, mikä oli halpaa ja arvotonta, he vihkivät tuhon omaksi. Tässä toimii huono itsetuntoinen Saul. Hänellä oli Jumalalta tehtävä. Ja kun niin kuin kuultiin Terhin raamatutunnista, kun meillä on Jumalalta tehtävä, meillä on myös Jumalalta siihen niin kuin armoitus. Ja hän huolehtii siitä. Muistatte, kuinka hän puhui Paavalista, joka vainosi Kristusta, jolla ei ollut mitään niin kuin semmoista merittiä Jumalan valtakunnassa. Ja kuinka Jumala nosti tämän, kun hän oli ajatellut valita tämän miehen. Jumala oli myös valinnut tämän Saulin. Hän nosti, voiteli hänet kuninkaaksi, teki hänet sellaiseksi, mikä Jumala antoi hänelle tämän voitelun. Ja tässä kohtaa ajatelkaa, Jumala sanoo, tee näin. Ja hän lupaa, että hän on Jumalan kanssa. Jumala on Saulin kanssa. Mutta mitä Saul teki? Minä vihin tuhon omaksi, ei Jumala. Ja kun Jumala käski tappaa kaikki, niin mä otankin kaikkein parhaat. Mä tapaan vaan huonommat. Ja otan kaikki parhaat vähän niin kuin itselleni. Kun ihmisellä, minulla tai sinulla, on huono itsetunto. Kun me ollaan kristittyinä sellaisia, jolla on huono itsetunto, niin me halutaan näyttää ne parhaat asiat tai ottaa ne itsellemme ja jättää pois ne huonot asiat. Mutta näin ei tapahdu Jumalan valtakunnassa. Tämä ei ole se, mitä Jumala tahtoo. Jos hän käskee sinua, luovu siitä synnistäsi. Luovu siitä asiasta. Kerta kaikkiaan pistä sille asialle piste. Se on nyt pois. Tee parannus. Muutu mieleltäsi. Älä tee enää niin. Niin ei ole oikein tehdä. No mä vähän niin kuin teen näin, mutta mä pikkusen jätän kuitenkin tänne parhaat lampaat ja karitset tänne mulle. Kun me tullaan Jumalan eteen, niin meillä ei ole mitään, millä me itsemme puolustamme. Meillä ei ole mitään, minkä taakse me voisimme mennä. Vaikka olisi kuinka kaunista, ja me mennään sen taakse. Niin ei Jumala niin kuin kato vaan, että voi kun kaunista, vaan se näkee sen, että me kätkeydymme. Se oli ensimmäinen asia, mitä ihminen teki, kun se lankis synti. Se kätkeytyi, se lymyysi, niin kuin Raamattu sanottaa. Tässä yhä uudestaan ja uudestaan Saul lymyää siihen, miltä ihmisistä näyttää. Kun mä hetken kuluttua kutsun teitä uskoon, tänne eteen. Niin saattaa olla, että moni, että en minä uskalla tulla. Mitä ihmiset siitä sanoo? Älä ajattele sitä. Älä ajattele niin kuin Saul, joka valitsi sen, että miltä ihmisistä näytti. Koska hänen itsetuntonsa oli huono. Hän tarvitsi ihmisten rohkaisua siihen, minkälainen hänen itsetuntonsa oli. Hän ei tehnyt sitä, mitä Herra teki tai kehotti tekemään. Mutta teki sitä. Mikä itsestä tuntui niin kuin toisten ihmisten silmissä korottavalta. Mutta nyt muuttuukin tämä possessiivisuffiksi. Jakeessa, tai sitten kerrotaan, kuinka Samuel tuli sinne ja sanoi, että tämähän on mennyt ihan pieleen tämä sun juttus. Sun piti kaikki tuhon omaksi vihkiä, mutta sä oot jättänyt parhaat. Mitä tämä huono itsetuntoinen Saul, joka näytti kuninkaalta ja oli kuningas, sanoi? Saul vastasi amalekilaisilta, ne on tuotu, sillä kansa säästi parhaat lampaat ja raavaat uhrataksenne Herralle, sinun Jumalallesi. Kun
Samuel tuli nuhtelemaan Saulia, niin hän sanoi, että me säästettiinkin nämä uhriksi. Niin kelle? Sinun jumalallisi. Nyt ei ollutkaan enää minun jumala. Silloin kun oltiin rintarottingilla ja taisteltiin amalekilaisia vastaan, että minä vihin teidät tuhon omaksi. Mutta sitten kun olikin se, että mä olin tehnyt väärin, niin olikin sinun jumalasi. Tämä jumaluus niin kuin siirtyi, tämä possessiivisuffiksi siirtyi sinne puolelle. Sinun jumalasi. Minä nyt vaan halusin miellyttää sinun jumalaasi. Kun me olemme Jumalan kanssa, ei tule koskaan sellaista aikaa, että sinun jumalasi. Vaan on aina se, että minun jumalani, hänen edessään minä nousen tai kaadun. Hänen edessään minä myös paljastun kaikesta siitä, mitä mä oon tehnyt väärin. Ja kun se paljastuu, niin se on armoa. Samuel sanoi Saulille, miksi et kuullut Herran ääntä? Niin mitä sanoo Saul tälle profeetalle Jumalan miehelle, joka oli pienestä pitäen kuullut tarkkaan Jumalan sanan? Hän sanoi, että minähän olen kuullut hänen ääntään. Ja tämä on se, kun me tullaan niin kuin parannuksen teon paikalle, niin me helposti puolustaudumme. Me helposti sanotaan, kuulinhan minä. Minä vaan niin kuin tahdoin hyvää. Minä vain niin kuin ajattelin auttaa sinua Jumala. Mutta Jumala ei voi auttaa. Ei. Hän itse toimii. Hän on se imperatiivi. Hän on se jos näitä kielitieteellisiä termejä käytetään, hän on se subjekti. Se, joka toimii, ja me ollaan se, jonka toiminnan kohteena hän on. Ja kun hän toimii, niin me voidaan toimia hänen tahtonsa mukaan. Ja se on ehdottoman välttämätöntä, että me emme rupea siirtämään Jumalaa silloin pois meistä itsestämme, kun se tuntuu hyvältä, ja ottaa takaisin silloin, kun se tuntuu meistä, meidän omaa asemaamme jotenkin auttavalta. Kuunnelkaa jae 23, ja tämä on se, niin kuin jotenkin se pääjuttu, mikä monta kertaa meiltä unohtuu. Samuel sanoi Saulin näin, sillä tottelemattomuus on taikuuden syntiä ja niskottelu valhetta. Se, jolla on huono itsetunto, joka haluaa peittää tekemisiä, on tottelematon monta kertaa. Se haluaa jotenkin miellyttää ihmisiä, se haluaa tehdä itsensä jollain tavalla yleisesti hyväksyttäväksi. Mutta tässä kristin uskossa, tässä uskossa Jumala, on se ihan asia, että sinä voit ehkä hetken miellyttää ihmisiä, mutta sillä ei ole mitään merkitystä iäisyyttä ajatellen. Jos sinä elät tässä elämässä miellyttääksesi ihmisiä, niin vähän aikaa menee hyvin, mutta jossain vaiheessa tulee suuri pettymys, niin kuin Saulille tuli. Hän olisi kaikella tavalla halunnut miellyttää ihmisiä, mutta ei uskaltanut miellyttää Jumalaa, uskaltanut näyttää sitä kaikkea niin kuin avuttomuutta, pienuutta, onnettomuutta, pelkoa Jumalalle. Se, mitä Jumala haluaa sinulta, on sinun pelkosi. Se, mitä Jumala haluaa sinulta, on sinun ahdistuksesi. Se, mitä Jumala haluaa sinulta, on sinun sairautesi. Ei hän halua sitä, että sinä, että hänen silmissään tai sinä jotenkin haluat miellyttää häntä, että sä olet kaunis tai suuri tai hieno. Vaan se, mitä hän haluaa sulta, on se, mikä on kaikkein sulla pahinta. Ja sillä alueella hän alkaa tekemään myös työtään. Saul perusteli tätä ratkaisua Samuelin näin, sillä minä pelkäsin kansaa. Se, jossa pistetään possessiiviksi, suffiksi sinne Jumalan puolelle, tai toisten ihmisten Jumalan puolelle, silloin pelätään kansaa. Saul halusi, että Samuel tulisi hänen kanssaan ja kulkisi kansan läpi. Ja tällä tavalla osoittaisi ikään kuin, että Jumala on antanut anteeksi ja hyväksy. Saul sanoi, että minä en tule. Samuel sanoi, että minä en tule. Saul otti kiinni viitasta. Ja viitasta repesi pala. Ja Samuel sanoi Saulille, samalla tavalla Jumala ottaa sinulta sinun kuninkuutesi pois. Tässä oli kuningas, joka näytti kuninkaalta ja oli kuningas. Mutta sisällä mielessään
oli vähäinen, joka kaipasi ihmisten suosiota, ihmisten apua. Sinä, joka tänä iltana koet olevasi tämmöinen, niin kuin, että kaipaat sitä hyväksyntää, kaipaat sitä, että joku välittäisi. Mä tahdon puhua sun sydämellesi tänään ja sanoa, Jeesuksen nimessä usko, että Jumala välittää susta. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, et sinäkään. Jumala on tehnyt kaiken sinun puolestasi niin, että sä voit avata koko sydämesi hänelle, näyttää sen, mikä siellä on kätkettyä. Kaikkein kipeimmät asiat, kaikkein vaikeimmat asiat me kätketään ja vielä kaiken lisäksi me puolustetaan niitä. Niitä, jotka meidän pitäisi antaa ristille, antaa Jumalalle. Me puolustetaan sairautta, me myös puolustetaan vajavaisuutta, me puolustetaan me lyhyyttä, me laihuutta, me lihavuuttamme, mitä tahansa. Me puolustamme, koska me pelkäämme, että se tulee ilmi. Ja kuitenkin parasta, mitä sulle voi ikinä tapahtua, on, että se tulee ilmi. Tämä paikka on terveyskeskus. Et sä tuu Jumalan luokse sanoa, että katsokaa kaikkia näitä kauniita kukkia. Katso Jumala kuinka kauniita. Kyllä hän tietää, että ne on kauniita, kun hän on ne luonut. Mutta kun sä tuut Jumalan eteen, niin sun pitää sanoa, että katso kaikkea tätä rumuutta. Katso kaikkea tätä raihnautta, katso kaikkea tätä sairautta, tätä epäkelpuutta, tätä pienuutta, mikä mun sisimmässäni on. Sitä kaikkea, mitä ihmiset on lyönyt haavoja. Herra, kato tätä. Kato. Ja silloin tapahtuu metamorfoosi. Silloin tapahtuu se muutos. Hän oli kipujen mies, sairauden tuttava, jota emme minäkään pitäneet. Mutta totisesti meidän kipumme hän sälytti päällensä. Rangaistus oli hänen päällänsä, että meillä rauha olisi. Ja hänen haavojensa kautta me olemme parantuneet. Jeesus, jolla oli maailman paras itsetunto, joutui häväistyksi, pilkattavaksi, naurettavaksi, ristille alasti riippumaan sinne ihmisten pilkan ja häväistyksen kohteiksi sitä varten, että sun ei tarvitsisi puolustaa omaa pienuutta, omaa surkeutta, omaa sairautta, sitä, vaan sä voisit tulla ja avata sen. Niin, että sun ei tarvitsisi niin kuin Saulo ottaa Samuelista kiinni, että hei, näyttäydy nyt edes mun kanssa, että mä oon kosser, mä kelpaan, että kansakin ihmeteltä, onpa hieno kuningas, joka on kuninkaan näköinen ja on kuningas. Mutta todellisuudessa siinä kohtaa Jumala otti sen kuninkuuden pois. Terhi sanoi, että me ollaan prinsessoja ja prinssejä. Niin me ollaankin. Mutta milloin ja miten tullaan prinssiksi ja prinsessaksi? Sillä tavalla, että tullaan ei miksikään mahdottomaksi. Että Jumalan käsi saa näyttää meille meidän mahdottomaksi. Ja samalla hänen oikea kätensä nostaa meidät. Tuossa ihan lopussa sanotaan, että Samuel suri Saulia kuin kuollutta. Tiedättekö, Jumala suree myös sitä, jos sun elämässäsi on niin paljon semmoisia portteja, on niin paljon semmoisia esteitä, että sä et uskalla päästä Jumalaa ihan koko elämässä ja sydämessä. Jumala suree sitä. Ja hän kaipaa sitä, että sä voisit, niin kuin vanhanaikaisesti sanotaan, levätä hänen haavoissaan. Hän on rikkilyöty sitä varten, että sinä voisit tuoda rikkilyötysi sen, että sä oot rikkilyöty. Ja sinä voisit sanoa, minun Jumalani, minun Jumalani, Jumalassani minä olen. Ja se, mitä hän on, sitä minä tahdon olla.
Se, mikä on hänen vihollisensa, on minun viholliseni. Se, mitä hän tahtoo tehdä, on se, mitä minä tahdon tehdä. Minä tahdon olla kuulijainen hänelle. Minä tahdon tutella häntä Jumalassani, minun Jumalassani. Itsessäni en voi mitään, mutta Jumalassa minä voin kaiken. Hän on minun apuuni, hän on minun lohdutukseni, hän on minun elämäni. Noustaan kaikki ylös. Alleluja.